Moikka ihan todella pitkästä aikaa. Mun edellisestä videosta on varmaan jo 1,5 vuotta aikaa, eli ihan hirveän pitkä aika. Ja mulla on ollut tosi ikävä näiden videoiden tekemistä ja on jotenkin ihana olla taas täällä. Ja mä ajattelin, että mä teen tämmöisen vähän niin kuin comebackin. Mä ajattelin, että mä voisin nyt alkaa taas tekemään videoita vähän ahkerammin tai säännöllisemmin. Ja mun elämäntilanne on nyt sellainen, että nyt mulla olisi ehkä sopivasti aikaa myös näiden videoiden tekemiseen. Viimeisen 1,5 vuoden aikana mulla on ollut tosi kiireistä ja kaikkea muuta tekemistä niin paljon, että näiden videoiden tekeminen on vähän jäänyt sitten. Ja jotenkin nyt on tullut sellainen olo, että nyt voisi olla tosi kiva taas tehdä pitkästä aikaa videoita. Et silloin kiireen keskellä on ollut sitten sellainen olo, että ei nyt pysty. Tai että olisi kiva, mutta kun se menee paljon aikaa ja se on ollut vähän semmoisen raskaan tuntunen asia, niin sitten on ollut ehkä parempi vaan olla tekemättä niitä. Mutta nyt mä oon taas täällä ja mä ajattelin vähän, että mä voisin kertoa mun kuulumiset, mitä mulle on tapahtunut silleen pääpiirteittäin nyt 1,5 vuoden aikana ja sitten mä voisin näyttää ainakin jotakin mun suunnittelemia neuleita, mitä mä nyt oon tässä 1,5 vuoden aikana julkaissut tai mitä on julkaistu. Ihan kaikkeen tietenkään nyt tähän yhdelle videolle yritäkään laittaa, mutta onpahan sitten myöhemmin seuraavillekin videoille jotain aihetta. Ja niistä kuulumisista mä voisin ihan aluksi kertoa sellaisen asian, että mä siirryin osa-aikaisesta, tai miten sitä sanotaan, sivutoimisesta yrittäjästä kokoaikaiseksi yrittäjäksi tammikuun alusta. Ja se on ollut mulle semmoinen tosi iso muutos nyt tässä kuluvan vuoden aikana ja aika semmoinen jännittävä muutos, myös tosi sellainen innostava ja semmoinen tuntuu tosi jännältä, silleen hyvässä mielessä, mutta tuntuu myös jännältä vähän silleen taloudellisessa mielessä, eli vähän jännittää, että miten kaikki tulee menemään. Nyt tähän asti tämä yrittäjyys on tuntunut ihan kivalta ja kaikki on mennyt ihan hyvin. Ei ole ollut mitään hätää. Ja mä sain starttirahan silloin ensimmäiseksi 1,5 vuodeksi. Se tietenkin auttoi myös. Mutta nyt on sitten kesäkuusta alkaen, tai kesäkuun lopusta alkaen sitten ollut ilman sitä starttirahaa. Ja mä aloitin silloin tammikuussa, tai silloin kun musta tuli kokoaikainen yrittäjä, mä jatkoin vielä töitä Norjassa. Mä olin siellä 3 päivänä viikossa yhä edelleen ja se oli sellainen tosi hyvä pohja siihen mun tulonlähteisiin. Ties aina, että se tietty laskutus on aina joka kuukausi tulossa. Mutta sitten kesän alussa se Norjan työ loppui oikeastaan kokonaan. Mutta sitten siihen samaan syssyyn mä sain onneksi sitten tämmöisen uuden työn. Eli mua pyydettiin Taitolehden mallistovastaavaksi. Sieltä Taitolehdestä oli jäämässä tuottaja Tiina vanhempainvapaalle ja sinne sitten haettiin uutta tuottajaa ja sinne valittiin Sonja Karlsson, joka oli aikaisemminkin Taitolehden tuottajana ja musta tuli sitten Sonjan työpari, eli mä vastaan niistä kaikista Taitolehden mallistoon liittyvistä asioista ja Sonja vastaa sitten kaikesta muusta, kaikista jutuista ja kaikesta muusta, mitä siihen lehden tekemiseen liittyy. Eli mun hommana on siellä lehdessä hoitaa sen ohjelmalliston kaikkia asioita. Eli olen yhteydessä suunnittelijoihin ja järjestelen kuvaukset. Se on ollut ihan tosi hauska homma. Olen tykännyt tosi paljon. Ja sitten esimerkiksi kirjoitan mallistotekstit niihin lehtiin ja on kaikenlaista. Valitaan seuraavia malleja tuleviin lehtiin ja se on ollut ihan tosi kivaa. Olen tykännyt ihan todella paljon. Ja nyt siitä sijaisuudesta on puolet varmaan suurin piirtein kulunut, että tammikuun loppuun asti mulla on nyt tiedossa niitä töitä. Ja se on ollut kyllä semmoinen jotenkin tosi kiva lisä. Ja sitten sen lisäksi mä oon suunnitellut omia
neuleita ja muita. Ja sitten siis yksi iso juttu tietenkin tänä vuonna oli se, että meidän Silmuja ja silmukoita -kirja tuli. Missä se kirja nyt onkaan? No, tossa. Eli tästä varmaan viimeksi edellisellä videolla puhuinkin jotakin jo ja näytin ehkä vähän lankoja, että mitä olen käyttämässä eri malleihin ja minkälaisia malleja mä oon tekemässä. Ja tämä kirja nyt sitten loppujen lopuksi ilmestyi viime heinäkuussa, eli nyt kesällä. Mä sain just ennen Jyväskylän neulefestareita ensimmäisen laatikollisen näitä kirjoja itselle. Ja itse asiassa tällä hetkellä tämä suomenkielinen painos on kustantajalta loppu ja uusi painos on tulossa nyt tämän kuun aikana luultavasti. Ja sekin on ollut ihan kiva uutinen. Mutta niin, mä sen verran sanon tästä kirjasta, että tämä on tämmöinen puutarha-aiheinen neulekirja. Meitä on 4 tekijää. Mun lisäksi tässä on Jaana Etula, Emma Kylmälä ja Minttu Wikberg. Ja tähän kirjaan me ollaan kaikki tehty 5 ohjetta. Ja sitten täällä on semmoinen meidän puutarhatarina myös mukana. Ja nämä on kuvattu nämä kaikki mallit meidän omissa puutarhoissa. Ja mä ajattelin, että mä en ehkä nyt tällä videolla näytänyt tästä kirjasta sen enempää asioita tai niitä malleja. Mä ajattelin, että mä tekisin tästä ihan kokonaan sellaisen oman esittelyvideon. Se olisi ehkä jotenkin selkeämpi sitten löytääkin, kun se olisi siellä niin kuin omana videona erikseen. Ja sitten muuten tästä videosta tulisi ihan tolkuttoman pitkä, jos mä rupaisin käymään näitäkin vielä erikseen läpi. Eli tästä mä teen sitten ihan kokonaan erillisen videon. Tästä tuli myös englanninkielinen versio samalla. Tämän nimi on Knits from Our Gardens. Ja tämä oli meille sellainen tosi tärkeä juttu, että tämä kirja tuli samalla myös englanniksi. Ja siis kaikin puolin ollaan oltu tosi tyytyväisiä tähän kirjaan. Tästä tuli jotenkin ihan just sellainen, kuin me oltiin ajateltukin. Kuvat tähän kirjaan on ottanut Taikatuuli Elorinne. Ja tämän on kustantanut Cozy Publishing. Ja mitäs muuta tästä kirjasta? No, mä kerron tästä sitten myöhemmin lisää. Toivottavasti jaksatte odottaa siihen seuraavaan videoon, missä kerron lisää sitten tosta. No, niin ja siis tätä kirjaa me tehtiin suurin piirtein 2 vuotta. Et se oli semmoinen aika iso ja pitkä prosessi. Ja nyt on kyllä hienoa, kun on saanut sen valmiiksi. On jotenkin semmoinen tyytyväinen olo sen suhteen. Ja sen lisäksi, että me tehtiin toi oma kirja, niin mä olin myös mukana tällaisessa Muumilaakson neuleet-kirjassa. Mä suunnittelin tähän 3 neuletta. Mulla ei ole niitä nyt tässä vielä näyttää. Ne on vielä kustantajalla ne mun neulemallit, niin mä ajattelin, että mä näyttäisin niitäkin sitten vähän myöhemmin tarkemmin. Mä voin nyt näyttää tästä kuvista jo ne mun mallit nopsasti. Eli mä suunnittelin tähän tällaisen pikkumyynymekon. Tämä on varmaan joku toinen vähän parempi kuva. Tuolla näkyy se paremmin. Tämän näköisen pikkumyynmekon. Sitten täällä on tämmöinen tuutikin asu, jossa on tällainen tuutikin lakki. Ja sitten on tällainen tuutikin paita. Ja tää oli kyllä myös tosi kiva projekti. Ja oli hienoa päästä mukaan tämän tekemiseen. Mutta tosiaan näytän sitten näitä neuleita vähän myöhemmin. Mä luulen, että mä saan nyt tämän kuun aikana ne mun mallineulet takaisin. Niin ajattelin, että sitten kivempi kertoa enemmän koko kirjan prosessista ja niistä malleista, sit, kun mulla on tästä ne näyttääkin. Mä ajattelin, että mä jotenkin nyt jonkunlaisessa kronologisessa järjestyksessä vähän puhuisin mun näistä malleista, mitä on julkaistu nyt 1,5 vuoden aikana. Ja ihan ensiksi mä ajattelin näyttää tällaista
Rakkaat kuviot lehdessä ollutta mallia. Eli tämä lehti on julkaistu jo viime vuoden lokakuussa, eli tämä ei ole ihan tuore lehti enää. Tätä ehkä löytyy vielä tuolta A-lehtien verkkokaupasta. Ja tämä on 2/2024 numero. Tämän teemana oli aarikka ja aarikan design. Ja aarikasta varmaan kaikille tulee heti ensimmäiseksi mieleen ne semmoiset puiset pallot ja kaikki puiset helmet ja niistä tehdyt asiat. Mutta aarikalla on kaikenlaista muutakin, esimerkiksi astioita ja niissä on sellaisia kuvioita. Ja mä valitsin mun kuvion sieltä astiasarjasta. Ja mä tein siis tähän lehteen tällaiset sukat. Nämä on viivat sukat. Ja tämä kuosi tosiaan, tai tämä kuvio tuli sellaisesta astioissa olevista kuviosta. Mä voisin näyttää näitä vähän lähempää. Eli tässä se on tämmöisiä pystyviivoja. Ja sitten nämä ei mene ihan silleen tasaisesti tässä. Eli nämä viivojen reunat niin kuin menee tälleen vähän epäsymmetrisesti. Ne oli siinä astiassa olevassa kuviossakin tälleen, että ne ei mennyt ihan silleen täysin suorana, vaan ne vähän tälleen aaltoilee. Musta tästä tulee sellainen hauska rytmi tähän. Näissä on ranskalainen kantapää, nauhakavennukset täällä kärjessä ja sitten on kiilakavennukset ja tämä kuvio jatkuu täältä kantalapusta sitten suoraan. Ja kun tässä on otettu lankadominanssi huomioon, niin noi kuviot mun mielestä hienosti nousee vähän tuosta pinnasta ylös ja erottuu vähän paremmin. Ja musta näistä tuli hauskan väriset myös näistä sukista. Ja mitähän muuta mä näistä sanoisin. Nämä on neulottu Opal 4ply, onkohan se niminen se niiden semmoinen perussukkalanka, ohut sukkalanka. Eli siitä nämä on tehty. Ja. Eipä mä näistä nyt kyllä varmaan mitään muuta keksi sanottavaa. Mä voisin näyttää vielä, miltä ne näytti täällä lehdessä. Tuolla. Tämän näköiset kuvat oli täällä lehdessä. Täällä ei harmi ollut siitä kuvaa siitä astiasta, josta mä ton kuvion nappasin, mutta sen nimi oli Viivatsen kuosi. Siitä tuli tämä viivat näiden sukkien nimeksikin. Ja mä en oo näitä nyt vielä, näiden sukkien ohjetta julkaissut yksittäisenä ohjeena, mutta ajattelin nyt kysyä teiltä samalla tässä, että mitäs mieltä te ootte? Haluaisitteko te tällaisen sukkaohjeen ostaa? Mä en oo automaattisesti kaikkia tällaisia malleja, mitkä on ollut jossain lehdessä tai muualla, niin en ole välttämättä niitä, sit kun ne oikeudet on tullut mulle takaisin, en ole välttämättä julkaissut niitä sit itse, koska siinä on aika iso työ, kun joutuu tekemään aika paljon töitä ennen kuin se ohje on siellä myynnissä. Mä yleensä käännän ne ohjeet myös englanniksi. Ja tietenkin täytyy taittaa ne niin kuin uudelleen ja ottaa kuvat ja kaikkea. Ja sitten monesti käy silleen, että tällaiset ohjeet, jotka on ollut jossain lehdessä, niin ne ei sitten välttämättä myy enää yksittäisenä ohjeena kauhean hyvin. Niin sitten en ole jotenkin nähnyt sitä kauhean järkeväksi, että laittaa aina kaikki ohjeet sitten myyntiin. Mutta ajattelin nyt kysyä näistä sukista, että olisitteko te kiinnostuneita näiden ohjeesta? Mä voisin sen kyllä ehkä lisätä mun Ravelry-kauppaan ja mun verkkokauppaan, jos tuntuu, että tämmöiselle olisi kysyntää. Mutta se viivatsukista. No sitten viivatsukkien jälkeen mä voisin näyttää tällaisen taitolehden, joka on myös tullut viime vuonna.
Eli mä varmaan sanoinkin siinä edellisellä videolla, vähän vinkkasin tästä, jotta on tulossa. Eli tämä on Taitolehden numero 3/2024. Ja tähän mä suunnittelin tällaisen villatakin. Natavillatakin. Katsotaan, missä se täällä on. Mä meni ohi. Oliko se tässä ihan alussa? Tuolla. Tältä se näyttää täällä lehdessä. Tällaisen tosi yksinkertaisen ohuen villatakin. Ja se on nyt tässä. Tää on tällaista merinovilla silkkilankaa. Ja tää merinovilla on käsittelemätön tässä, että sitä ei ole Superwash käsitelty. Ja tää on tämmönen tosi ihanasti laskeutuva ja tosi pehmeä lanka. Ja tässä on eurooppalainen olkapää, eli tää aloitetaan täältä takakappaleesta ja täältä sivusta sit poimitaan silmukat tänne etukappaleelle. Aloitetaan täältä niskasta neulominen tasona ja sitten kun on tää takakappaleen etukappaleet neulottu, ne yhdistetään tuolta kainaloista ja sitten lopuksi neulotaan hihat ja sitten toi nappilista. Nappilista on tällainen yksi oikean, yksi nurin joustinneule. Sitten mä ompelin nämä napit, mahtaako se näkyä? Ompelin nämä napit tälleen, että tähän tuli tällainen kuvio tähän napin keskelle. Vähän niin kuin tällainen kasvi. Näkyykö se tuossa napista niin hyvin? Näkyykö se tuossa vielä paremmin? Napinkin voi ommella tälleen vähän eri tavalla, niin sitten saa pikkasen siihen erilaista fiilistä siihen nappiin. No mutta siis, tää on muuten tällainen laatikonmallinen, aika leveä. Tässä on paljon väljyyttä. Ja hihat on tällaiset aika kapeat ja kapenevat ja täällä on pitkä resoori täällä päässä. Ja sitten täällä menee tämmönen valesauma, eli tuolla on 2 nurjaa silmukkaa, jotka menee täällä helmassa ja sitten se menee myös täällä hihassa. Eli se jatkuu tuosta hihasta sitten suoraan tonne helmaan. Ja se sauma näkyy myös täällä. Täältä menee se sauma. Näkyisiköhän se tästä sivusta jotenkin? Ei se ehkä näy. Tuolla. Se antaa vähän tälle muotoa tälle takille. Ja sitten tässä on tietenkin V-pääntie. Siitä mä en huomannut äsken sanoa erikseen. Ja sitten tämä mun päällä oleva villatakki on myös nata. Tää on, siis toi vihreä takki on neulottu nurjan sellaisesta, mikähän se olisikaan, silkimerinolangasta, jota ei nyt varmaan tällä hetkellä saakaan mistään. Se oli sellainen yhden kesän erikoiserä. Tämmöistä fingering vahvusta lankaa. Ja sitten tämä mun päällä oleva on Rouva Silmusolmun suomisingleä. Tämän väri on ametisti. Ja toi vihreä oli, apua, nyt mä en muistakaan mikä sen värin nimi on. No, mä laitan sen sitten vaikka tähän ruutuun, että mikä sen värin nimi on. Mutta tää on tosiaan suomalaista villaa, tämä fingering vahvunen lanka. Ja tää on sitten niinku vähän erityylinen kuin toi silkkimerino. Tää on taas niinku myös ihanan pehmeä, mutta on vähän pörheämpi tää pinta. Ehkä vähän sellainen arkisempi. Myös tosi lämmin. Et nyt tuntuu, kun mä tässä kuvaan ja heilun, niin tulee ihan lämmin. Mutta tää on semmoinen kiva malli, helppo pitää päällä. Ja tästä on tullut kyllä tosi kivaa palautetta. Ja mä lisäsin tämän ohjeen myös tonne mun Ravelry-kauppaan ja verkkokauppaan tossa, oliko se nyt heinäkuun puolella? No, tässä joku aika sitten, tämän vuoden puolella kuitenkin. Eli tämän ohje löytyy nyt yksittäisenä sieltä Ravelry-kaupasta ja mun verkkokaupasta. Vaikka just sanoin, että en välttämättä kaikkea lisäkään, mutta tämän mä päätin lisätä, koska mä tykkäsin itse tästä mallista tosi paljon. Ja sen lisäksi niin
tästä on tullut tosi paljon kivaa palautetta, niin mä ajattelin, että tämä ehkä sopii sellaiseksi yksittäin julkaistavaksi ohjeeksi myös. Eli se oli Nataa. Ja mitähän muuta. Se Nata-nimi tuli siitä, kun tuon taitolehden teema oli kesämaalla. Ja Nata tarkoittaa siis heinää, tai se on semmoisen heinälajikkeen nimi, tai heinän nimi. Niin sit kun toi alkuperäinen takki on tollainen vihreä, niin se Nata tuli sitten siitä. Ai että, tää on niin ihanen pehmeä. Mä oon oikeastaan pitänyt tätä vähän niin kuin paitaa, kun tää on näin väljän mallinen, niin tää on helppo noita nappeja aukasemattakin heittää päälle, niin se on sitten semmoinen ohut villapaita samalla. Joo, musta tuntuu, että mä en osaa yhtään nyt puhua silleen järkevästi ja luontevasti. Jotenkin takeltelee. Huomaa, että en ole hetkeä kameralle ehkä jutellut. No sitten viime vuodesta hypätään tämän vuoden alkuun. Silloin ilmestyy tämän vuoden ensimmäinen taitolehti. Ja tähän lehteen mä suunnittelin jopa 3 mallia. Ideana oli, että tulisi sellainen tosi perus paitamalli, pipomalli ja sukkamalli, joita olisi niin kuin aloittelijankin helppo neuloa. Sellaiset mallit, mistä olisi helppo aloittaa neulominen. Ja ehkä mä näytänkin täältä ne ensin, miltä ne täällä näyttää. Eli täällä on ensimmäisenä aksapipo. Tällainen paksusta pirkkalangasta neulottu pipo, jossa on pieni pintaneule tuolla pääosassa. Tämä on yksi oikein yksi nurin joustinta ja sitten tuolla on semmoinen joustinneuleen variaatio. Mä näytän kohta sitä vähän tarkemmin sitten. Ja sitten täällä on hissusukat. Nämä on tämmöiset worsted vahvuisesta langasta neulotut sukat, jotka on tosi yksinkertaiset, mutta silti niissä on tällainen pieni juju tuossa pinnassa. Ja sitten kolmantena on oma paita. Tässä kuvassa se ei kyllä kauhean hyvin näykään, mutta mä näytän sitä paitaa nyt tästä vielä erikseen, niin näette senkin paremmin. Mä näytän nyt ehkä ensiksi tätä paitaa, kun se oli pipoa, kun se oli tuossa lehdessäkin ensimmäisenä. Eli se on tämän näköinen. Ja tää oli tosiaan paksua pirkkalankaa. Olisikohan tämän värisävyn nimi ollut Vilja. En nyt muista sen numeroa, että mikä se oli. Ja tää on tosiaan tämmönen alhaalta ylös neulottu pipo, jossa on tämmönen pintaneule. Musta tää on aika hauska. Olisiko tää vähän niin kuin joku rikottu joustinneule. Sitten täällä on kavennukset täällä kärjessä, jotka menee noitten ton niin kuin pintaneuleen mukaan. Ja tää on tämmönen tosi joustava myös, kun tää on joustinneuletta. Ja nyt laitan tämän vaikka päähän hetkeksi. Näette, miltä tää näyttää päässä. Tää on tehty niin, että täällä on aika paljon tällaista varaa täällä päällä, eli se voi jättää tälleen ilmaan tuolta. Mitenpä näyttääkö se näin päin paremmin? Tää reunaa voi sitten taitella. Tää on tosi lämmin, tää on aika paksu. Onkohan se nyt aran vahvusta se paksu pirkkalanka? Oliko siinä 180 metriä 100 grammassa, jos nyt ihan väärin muista. Alle 200 metriä kuitenkin. Tää on semmoinen kunnon talvipipo. Ajattelin, että voisin tehdä itselle jossain toisessa värissä. Tää ei ole ehkä ihan mulle paras mahdollinen väri, vaikka tää kyllä näyttää tämän violetin kanssa aika kivalta yhdessä. Nämä kyllä sopii niin kuin hyvin yhteen. Mut joo. Sellainen pipo. Ja tää on tosi yksinkertainen malli tehdä. Et sopii hyvin aloittelijallekin.
No sitten oli hissusukat, jotka on tässä. Tässä on ihan sama pintaneule kuin tuossa pipossakin. Tämä aloitetaan tälleen 3 oikein 1 nuri joustinneulella ja se siitä jatkuu suoraan sitten. Sitten tässä on vahvistettu kantelappu ja ranskalainen kantapää. Ja toi kuvio jatkuu tänne kärkeen asti ja sitten täällä on nauhakavennus täällä kärjessä. Ja nämä neulotaan myös täältä varresta varpaisiin aloittain. Näissä on ollisukkalanka, mutta kaikki vöystit vahvuiset langat käy. Eli se olli on suurin piirtein 7 veljeksen kanssa saman vahvuinen. Eli nämä voi vaikka 7 veljeksestäkin neuloa. Ja näin paksusta langasta neulotut sukat tulee ihanan nopeasti. Oli tosi kiva neuloa tällaiset sukat, mistä saa yhden sukan suurin piirtein yhdessä illassa aikaiseksi. Riippuu tietenkin, että kuinka paljon on aikaa käytettävissä, mutta ihanaa vaihtelua, kun on aika paljon neulonut sellaisia fingering-vahvuisia sukkia. Näistä tuli tämmöiset tosi perussukat, mutta siinä on kuitenkin jotakin vähän. Sitten tässä on se oma paita, joka on tällainen ylhäältä alas neulottava raglan hihanen paita. Tässä ei ole niin oikein mitään ihmeellistä. Tämä on sileänä neulena neulottu ja on hyvin yksinkertainen ja simppeli. Tämä on musta aika kiva taas sävy. Tämä on Vuonoen mantalankaa. Eli oliko tämäkin nyt sitten Worsted-vahvusta. Ja semmoinen pieni yksityiskohta tässä on, että tämä pääntie on muuten neulottu 1 oikea 1 nurin, mutta sitten tuossa raglan sauman kohdalla on 2 oikea ja sitten ne silmukat jatkuu täällä saumassa. Se on semmoinen pieni yksityiskohta, mikä tässä muuten aika simppelissä paidassa on. Ja tämä paita on siitä hauska, että tähän löytyy Taitolehden YouTubesta myös ohjevideo, semmoinen 2-osainen ohjevideosarja, että miten tämä neulotaan. Eli mä siellä videolla näytän kohta kohdalta, että miten kaikki kohdat neulotaan ja miten homma etenee. Eli jos et ole aikaisemmin paitaa neulonut, niin sieltä videolta sitten selviää kaikki yksityiskohdat ja sieltä saa apua, jos ei tiedä, mitä joku kohta tehdään. Se on sellainen vähän pidempi ohje tietenkin, kun se on niin kuin koko paita neulotaan läpi periaatteessa. No ei silleen tietenkään hypitään kohdasta toiseen, mutta se on kuitenkin semmoinen vähän pidempi juttu. Ja itse asiassa nyt on tällä hetkellä Taitolehdellä sellainen yhteisneulonta tästä omapaidasta. Eli siihen yhteisneulontaan voi osallistua lisäämällä Instagramin kuvan hashtagillä omakal. Ja se yhteisneulonta jatkuu tämän vuoden loppuun asti. Ja siinä on palkintona, muistaakseni se oli se pääpalkinto Taitolehden puolikas vuosikerta. Ja tämä oma paita on myös, tai itse asiassa nämä kaikki 3 ohjetta, hissusukat, aksapipo ja oma paita, niin näiden ohje löytyy myös yksittäisenä ohjeena tuolta Taitolehden verkkokaupasta. Mä tuonne kuvaukseen laitan kaikki linkit joka paikkaan. Laitan sinne linkin niihin ohjevideoihin ja mä voin laittaa sinne linkin myös sinne Taitolehden verkkokauppaan. Joten tämän ohjeen voi ostaa myös sieltä sit yksittäisenä, jos ei halua sitä koko lehteä ostaa. Joo. Olisiko tästä ollut vielä jotain muuta kerrottavaa tästä omapaidasta? Tämä on tosi lämmin. Ai niin, sen mä unohdin vielä näyttää. Täällä on toinen versio. Mä sitä videoa varten aloitin toisen paidan, että saan sinne eri vaiheet näkyviin. Niin mä oon ostanut tämän langan siis joskus varmaan 3-4 vuotta sitten jo kädentaitomessuilta. Tää on kans Vuonoen mantaa, mutta tää on tämmöistä kierrätysmantaa. Tää on tämmönen vähän tweed-langan näköinen. Ja siis minähän rakastan tweed-lankoja ja pintaa.
siksi tämän langan silloin nappasin ja sitten olin ihan silleen, että hei, mähän voin tehdä tästä myös oma paidan. Ja tää on vähän lyhyempi versio. Tää on tämmönen kropattu versio. Tää sopii sitten hameen ja mekkojen kanssa yhteen. Tykkään tästä neulepinnasta tosi paljon. Olipa yllättävää, kun on tämmönen harmaa tweed-lanka, niin ei ole yllätystä, mä tykkään. Mutta joo. Olikohan mulla vielä jotain muuta, mitä mun piti näyttää? No mä voisin itse asiassa vielä näyttää tällaisen. Hei, ei kun mä näytänkin noi sukat. Mä joskus tuossa vuosi sitten aloin neuloa tällaisia tahtisukkia. Ja silloin taisin jo testineulotuttaakin tämän DK-vahvuisen tahtisukan ohjeen. Mutta sitten nämä jotenkin jäi melkein vuodeksi odottamaan. Oli niin paljon taas kaikkea muuta. Mutta tämä sukka siis saa alkunsa tällaisesta pintaneuleesta, jossa on nuria silmukoita kierrettyä oikeeta ja sitten tulee tällainen nyppy aina välillä. Ja tahti-nimi tulee siitä, että mun mielestä nämä nypyt ikään kuin nuottiviivastossa olevia, miksi niitä sanotaan? Nuottiviivastossa olevia nuotteja. Ihan nuotteja, joo. Ja sitten tässä varressa on tällainen poikittaisista silmukoista tuleva kerros. Onkohan se oli muistaakseni Wickelbraid tai mitähän muita. Sillä on muitakin sanoja, mutta suomeksi se ehkä on niin kuin vaakasilmukka niminen. Tämä on niin kuin Virossa käytetty paljon lapasmalleissa. Ja sitten tässä on myös vahvistettu kantalappu ja ranskalainen kantapää ja kiilakavennukset ja nauhakavennukset. Mutta siis sitten näissä on tällainen, mä oon käyttänyt näitä sukkia jonkun verran. Nyt kun mä näytän pohjapuolta, niin voi olla tää vähän likainen jo. Näissä on tämmöinen anatominen kärkikavennus. Eli täältä isovarpaan puolelta tää on lyhyempi tää kavennus ja täältä pikkuvarpaan puolelta tää alkaa täältä jo aikaisemmin. Näkyisiköhän tää tälleen toisinpäin vielä paremmin. Ja tämmöisen paksun langan kanssa mun mielestä tämä anatominen kärki tuntuu ihan tosi kivalta ja nämä istuu jotenkin tosi hyvin nyt jalkaan. Tietenkin näitä joutuu katsoa nyt sitten aina, että kumpi sukka menee kumpaankin jalkaan, mutta äkkiä sen katsoo, sen näkee kyllä tuosta hyvin nopeasti. Ja niin, sitten täällä on vielä täällä varressa tällainen vaakasilmukka kerros ja sitten tämä kärki onkin ihan tämmöistä sileetä. Ja tässä on lankana vuonuen tarmo ja sitten tämä väri on tällainen nurjassa värjätty erikoisväri. Olikohan tämä hattara muistaakseni tämän nimi. Eli tämä on sellaista DK-vahvusta sukkalankaa. Nämä tuli myös aika mukavan nopsasti tämmöistä paksummasta langasta. Ja tarmohan on siis semmoista suomalaista villaa, jossa on biohajoava nailon mukana. Niin sellaista sukkalankaa, eli tämän pitäisi kestää nyt sitten aika hyvin sukkalankanakin. Ja sitten sen lisäksi, että mä tein nämä DK-vahvuiset sukat, niin mä innostuin, että mähän teen niistä myös tällaisen fingerin vahvuisen version. Mielestäni tämä näytti tämä pintaneula jotenkin erityisen kivalta tässä fingerin vahvuisessa langassa. Tämä näyttää pikkusen eriltä kuin tuossa paksummassa langassa. Tarkentaakseni. Otetaanko mun pois edestä? Nyt. Elikkä tämän näköinen on tämä pinta. Täällä on myös toi vaakasilmukkakerros. Sitten on tämä sama pintaneule. On myös vahvistettu kantalappu ja ranskalainen kantapää. Mutta tässä sitten tämä kuvio jatkuu myös tänne kärkeen. Ja sitten tuolla lopuksi on
tuolla kärjessä on sitten tämmöinen vaakasilmukka kohta. Ja sitten tässä on myös anatominen nauhakavennus. Tässä se näkyy ehkä vielä selkeämmin miten se menee. Eli täällä on iso varpaanpuoli ja täällä on pikku varpaanpuoli. Ja tää on tosi helppo tehdä. Tässä ei ole mitään kovin ihmeellistä tässä kavennuksessa. Kunhan muistaa sitten tehdä ne silleen peilikuvina näihin sukkiin, ettei tule kahta saman jalan sukkaa. Ja sitten mä tein myös näiden lisäksi tällaisen toisen väriset tahtisukat. Nämä on tehty tällaisesta Nuorian kakkoslaatuisesta värjäyksestä. Tämä oli joku erikoisväri alun perinkin. Missähän täällä nyt näkyisi hyvin ne kohdat. Tossa on tuollaista pinkkiä väriä eksynyt tänne mukaan. Joista varressa on myös tämmöistä. Musta on oikeastaan aika hauska, kun siinä on tällaiset vahinkoväriläikät. Ja tälleen kun tää venyy tää kuvio, niin tää mun mielestä näyttää vielä kivemmalta. Tän näköiset on tahtisukat. Näiden ohjeen mä julkaisin tuolla Ravelryssä ja omassa verkkokaupassa. Olikohan se nytten? Kun nämä oli heinäkuun lopussa ja tämä natatakki oli elokuussa, kun mä julkaisin. Joo, ei sille mitään väliä oikeasti ole, mutta löytyy sieltä mun Ravelry-kaupasta ja verkkokaupasta. Ja molemmat sukkaversiot erikseen, eli siellä on DK-vahvuselle tahtisukalle oma ohje ja sitten on Fingering-vahvuselle tahtisukalle oma ohje. Aika samanlaista on, mutta jotain pieniä eroja näissä on. En nyt muista kuinka monta kokoa näissä olikaan, mutta useampi koko on kyllä siinä ohjeessa. Ja nämä nypyt semmoiset aika helpot nypyt, mutta toki niitä tulee tähän aika paljon, mutta mitään muuta ihmeellistä näissä sitten ei näissä sukissa olekaan. Mutta varsinkin tällä ohuemmalla langalla voi olla vähän työläs aluksi, mutta sitten kun niiden nyppyjen kanssa pääsee vauhtiin, niin kyllä nekin sitten alkaa sujumaan. Aluksi voi tuntua vähän raskaalta ja hankalalta. Ja sitten tässä on tietenkin myös vähemmän näitä nyppyjä, kun se kuvio on vain tässä varressa ja tämä on paksumpi lanka, niin sitä tulee vähemmän. Mutta sellaiset. Sitten mä ajattelin, että mä mun lopuista jutuista kertoisin sitten vähän myöhemmin. On kaikenlaista muutakin, mitä on tullut suunniteltua tässä välissä, mutta nyt on jo jaaritellut tässä niin kauan, että voisin nopsasti näyttää vielä 2 mun keskeeräistä juttua. Mä haen tuolta toisen. Mä en enää saada sitä tuolta irti. Eli tää alkaa olemaan jo kohta valmis. Tää on minimimmipaita. Mä oon tekemässä tästä ohjetta. Ja kyselinkin tuolla Instan puolella jo, että mihin kokoihin kannattaisi sarjoa tämä paitaohje. Että jos sullakin on joku toive, että minkä kokoisen mimmipaidan sä haluaisit lasten koossa neuloa, niin kommentoi ihmeessä tonne alle. Se auttaa mua hahmottaa, että mitä kokoja kannattaisi tehdä. Tämä on suurin piirtein 6-vuotiaan koko toivottavasti. En ole vielä testannut tätä mallille, mutta niiden mittojen mukaan olen tehnyt. Tässä on lankana tämmöinen vanha klassikko. Tätä on ehkä aika moni jossain vaiheessa neulonut. Eli Dropsin alpakka. Nyt tuli tuohon tärkeintä. Noin. Eli Dropsin alpakka. Tämä on 100% alpakkaa ja on tämmöinen mukavan pehmeä lanka. Mä oon joskus itse tästä aikoinaan neulonut Hohilocatellin Magnolia villatakin. Ja se on jo ihan puhkikulutettu. Tämä on tällaista sport-vahvusta lankaa, mutta tässä itse asiassa tiheys menee suurin piirtein samoihin kuin se alkuperäisen Mimmi-ohjeen. Eli olikohan tässä 24 silmukkaa 10 sentillä. Jotenka
Sopi hyvin myös tähän lastenpaitaan. Ja mä ajattelin, että tähän lastenpaitaan tämmöinen oikein pehmeä alpakka on kiva. Tää on kuitenkin kevyt, mutta sitten tää on tosi lämmin. Tätä oli jotenkin tosi ihana tehdä. Ja tietenkin tämmöinen pienempi paita tulee ihanan nopeasti valmiiksi. Semmosta näistä nypyistä tuli aika hauskat. Täytyy siirtyä tänne sivuun. Tästä on niin tummat. Noniin, nyt se näkyy ehkä vähän tuosta. Tuo pörhösyys tekee jotenkin kivan lisän noihin nyppyihin. Pääntiestäkin tuli jotenkin tosi sepää. Nyt mua jännittää vaan vähän, että meneehän tää pääntie päästä läpi. Mutta eiköhän se mene. Ja tämän ohjeen, tai siis tämän mallin ohjetta on kohta alkamassa kirjoittaa ja sarjoittaa. Ja sitten toivottavasti saan aika pian tämän testineulontaan. Ja en ole aikaisemmin hirveästi lasten neuleita suunnitellutkaan, että tuohon muumikirjaan tein ensimmäistä kertaa sen pikkumymmekon. Se on mun ihan ensimmäinen lastenneule. Mutta sitten innostuin jotenkin tämmöistä minimimmi-ajatuksesta, kun yksi mun seuraama tili, jota seuraan siis Instagramissa, niin hän oli siellä tehnyt omille lapsilleen, siis itse kehitellyt tällaisia minimimmipaitoja. Niin jotenkin musta se kuulosti niin ihanalta ajatukselta, että mä halusin myös itse tehdä minimimmin. Jotenkin musta nämä nypyt sopii tämmöiseen lastenpaitaan oikein hyvin. Mutta tällainen on tulossa sitten jossain vaiheessa. En osaa nyt vielä sanoa tarkemmin, että tuleeko nyt joulukuussa vai ehkä menee ensi vuoden puolelle, koska mulla on nyt niin taas tämmöinen hässäkkävaihe tässä tällä viikolla, että en ehdi sitä tällä viikolla kirjoittaa sitä ohjetta. Et ehkä sitten kun lopussa tulee testineulottavaksi. Sitten yleensä siinä menee sitten kuukausi siinä testineulonnassa vähintään ja niin edespäin. Eli toivottavasti ensi vuoden alussa olisi sitten mini-mimmi valmis. No sitten mä ajattelin äkkiä vielä vilauttaa tällaista. Mä sain tällaista paksua Cascade 220 grande lankaa lahjaksi. Ja mä oon tästä jo kerran aloittanut villatakkia. Ja nyt mä aloitin uudestaan sen. En tiedä yhtään vielä, että onnistuuko tämä loppujen lopuksi, mutta tässä on tämmöinen pääntie tai tämmöinen kaulus, joka on tehty aina oikein neuleena. Tähän tulee nappilistat samalla, johon tulee napinlävet. Ja tää on Raglan hihanen ja tällainen. Tätä on ollut aika hauska neuloa, kun tää on tämmöistä paksua. Tässä on muistaakseni 7 puikot. Ja tästä nyt ei kyllä kauhean tarkkaan vielä saa selvää. Mä kohta varmaan erottelen tästä hihat ja ajattelin tehdä tästä vähän semmoisen oversize-mallisen. En välttämättä mitään kauhean pitkään, mutta semmoisen leveän ja semmoisen ihanan pömpseän takin. Katsotaan, onnistuuko tämä mun ajatus. Mutta ihan innoissani olen. Mä joskus näin sellaisen ihanan keltaisen villatakin, joka oli tehty tällaista paksusta langasta ja musta se oli aivan ihana. Ja sitten mun mielestä se oli sellainen, että se sopi vielä tosi hyvin niin kuin ihan semmoista ulkotakiksi. Ja tämänkin on tarkoitus, että tämä voisi olla syksyllä ja keväällä sitten ihan ulkotakkina. Ei tätä sisällä varmaan pitkään pitää, tämä on niin älyttömän paksu. Tää on jotain super bulky vahvusta lankaa. Mitähän tässä, mä en muista enää, se on 150 gramman semmoisessa vyyhdeissä. Mä päkkiä haen sen vyyhdin näytilleni. Elikkä tämän näköinen on tää vyyhti. Tää on 100% villaa ja tää on siis ihan samaa kuin se Cascade 220, mutta tää on vaan tämmönen paksumpi lanka. Tää on 150 gramman vyyhdi ja tää on ihan valtava. Tää on tämmönen ihan tosi iso. Tää on tämmöistä aika mukavan pehmeetä, niin kuin se Cascade 220. Ja tästä tosiaan, jos se jossain välissä on tulossa takki, mä mietin, että tää on suurin piirtein saman vahvusta kuin toi Vuonuen unelma. Voisin tehdä sitten ehkä toisen version siitä unelmasta, sit kun saan tuon mallin hiottua kohdilleen. Mutta en tiedä vielä, mahtaako tää mennä
purkuu vielä jossain vaiheessa vai tuleeko tästä jotain? Musta on hauska, kun tulee toi nappilista samalla, niin sit sitä ei tarvi enää, ja kauluskin tulee samalla, niin ei tarvi niitä sitten myöhemmin enää poimia erikseen. Mutta näen oikeastaan vasta siitä, kun on hihat eroteltu ja vähän matkaa on tehnyt helmaa, että onnistuiko tämä malli vai ei. Kerron sitten myöhemmin, että miten sen kanssa kävi. Mä ajattelin tähän loppuun kertoa vielä noista Tampereen kädentaitomessuista, jotka on nyt ensi viikonloppuna, eli 14-16 päiväköhän ne oli. Toivottavasti muistin päivämäärän oikein. Ja mä oon siellä töissä Taitoliiton osastolla esittelemässä taitolehteä. Ja sitten meillä on siellä erityisesti esittelyssä tällainen Neule-aarteet-lehti, joka julkaistiin tuossa, olikohan se lokakuun alussa. Ja tämä lehti on tämmöinen taitolehden erikoisnumero, ja tässä on teemana Wetterhoffin, tekstiililuonnokset. Eli Wetterhoff on tällainen vanha koulu, jossa on suunniteltu ja valmistettu kaikenlaisia tekstiilejä. Ja siellä oli tosi upeat arkistot, joihin päästiin sitten tutustumaan. Mä oon siis itse myös suunnitellut tähän yhden paitamallin. Mä voisin sen nyt tässä välissä äkkiä näyttää. Tämä on tämmöinen elämänpuu-paita, joka on neulottu Vuonuen Elsasta ja Kierrätys Elsasta. Ja täällä toisella sivulla näkyy myös sit se luonnos, josta mä oon ottanut inspiraation tuohon paidan hihaan kuvioon. Se on tällainen puu, samannäköinen kuin tuossa on tuossa luonnoksessa. Tämä oli Laila Karttusen semmoinen ryijymatto-luonnos, jonka nimi oli Elämänpuu. Mä voisin tästä lehdestä puhua myös sitten myöhemmin lisää. Musta tuntuu, että mä puhun kaikesta vaan myöhemmin lisää. Mutta niin, niihin messuihin palatakseni. Niin tämä lehti on siellä siis esittelyssä ja näitä voi ostaa sieltä messuilta. Tässä on siis 15 neuleohjetta ja tässä on siis tosi paljon kaikkia suomalaisia suunnittelijoita mukana. Ja mitähän mun muuta piti sanoa tästä? Niin, me ollaan myös sit siellä Idealavalla puhumassa tästä lehdestä. Siellä on Wetterhoffilta toiminnanjohtaja Kaarina mukana, sitten siellä olen minä ja sitten on Anna Heino, joka on myös suunnitellut tähän. 2 itse asiassa neuleohjetta on Anna suunnitellut. Niin ollaan siellä kertomassa sitten vähän tarkemmin tästä lehden tekoprosessista. Ja tämän lehden näistä mallineuleista suurin osa on siellä Taitolehden osastolla näytillä. Niitä voi sitten tulla katselemaan ja hypistelemään. Ja osa niistä malleista on, olisikohan 3 mallia sitten Wetterhoffin osastolla. Että ne on vähän silleen siellä eri paikoissa, mutta sieltä ne löytyy. Ja mä oon siellä Taitoliiton osastolla joka päivä töissä ja mä oon siellä suurin piirtein 11-2 joka päivä. Eli sinne voi mua tulla moikkaamaan, jos haluaa, ja voi tulla katsoa näitä Neule-aarteet-lehden malleja vähän lähempää. Sitten sen lisäksi mä oon silloin perjantaina siellä Idealavalla myös noiden muumineuleiden kanssa. Ollaan siellä 2 muun suunnittelijan kanssa esittelemässä vähän sitä muumikirjaa ja niitä omia malleja siitä. Ja mitäs muuta? Siellä mä pyörin siellä messuilla oikeastaan koko ajan. Niin, sitä mun piti vielä sanoa, että meidän toi Silmuja ja silmukoita-kirja, niin siitä löytyy nyt mun ja Jaanan viimeiset kirjat niin Vuonuen osastolta. Me viedään sinne ne myytäväksi. Eli sinne voi tulla katteleen. Mä kaivan täältä jostakin vielä sen kirjaisille. Tossa. Elikkä tätä meidän kirjaa, nyt se on ihan mullimalli. Tätä meidän kirjaa voi tulla katsoa sinne Vuonuen osastolle, jos et ole vielä tutustunut tarkemmin, niin siellä on sitten nähtävissä ja ostettavissa. Meillä ei niitä ihan hirveätä määrää enää niitä kirjoja ole, että toivottavasti riittää sitten kaikille halukkaille siellä. Ja sitten me tuodaan sinne Vuonu-osastolle myös meidän mallineuleita. Ei varmaan ihan kaikkia malleja tuoda. Ehkä valitaan semmoiset tähän vuoden aikaan sopivimmat mallit.
Siellä ei ole ihan hirveästi tilaa niille, mutta siellä on kuitenkin sitten jotain hypisteltävää sielläkin. Eli messuilla ehkä nähdään ensi viikonloppuna ja toivottavasti nähdään seuraavan videon merkeissä myös mahdollisimman pian. Mulla ainakin on sellainen olo, että mä haluaisin nyt tosi nopeasti tehdä sen seuraavankin videon. Ainakin mulla on näitä aiheita nyt tässä valmiina. Tiedän valmiiksi jo, mistä ruveta kertomaan ja mitä näyttämään. Mutta ihanaa syksyn jatkoa. Nautitaan tästä marraskuun hämärästä ja tunnelmasta. Nyt on vissiin ensi viikolla luvattu ehkä vähän jo lumisadetta. Ja mä itse odotan sitä lunta kyllä kovasti. Ja siitä tulee valoa ja sellaista erilaista tunnelmaa. Mutta tämä marraskuun tunnelmakin on musta aika kiva. Joo, eli mukavaa syksyn jatkoa ja nähdään toivottavasti pian uudestaan. Moikka!